meillä Alajärvellä, niin isä piti huonekaluliikettä ja oli hautaustoimisto ja meillä oli sellainen iso kyltti sitten talon katolla, että huonekalu- ja ruumisarkkuliike. Ja meillä oli verhoilija, sitä siihen aikaan vielä verhoiltiin sitten huonekalut ja niin kuin arkutkin siellä kotona ja meillä tuli verhoilija uskoon, sen nimi niin kuin Reino Harju ja se oli varmaan sitä 55-6 sitä aikaa, just mä olin pikkupoika ja Ylivainio Niilo oli siellä Alajärvellä työntekijänä ja mä muistan, kun Niilo sitten kävi rohkaisemassa aina tätä Reinoa, kun isä oli sellainen kirkollinen ja kovat keskustelut käytiin sitä siinä, että mitä se usko oikein tarkoittaa ja isä ja äiti oli samanlainen, että ne sitten vastusti Ylivainio Niilo opetusta kovastikin ja Niilo rohkaisi sitten Reinoa siinä ja oli sellainen vähän huvainen tapaus, kun Niilo oli sellainen temperamenttinen veli, niin kuin me tiedetään, niin isä sitten siellä verstaassa jotain nikkaroi ja Niilo sanoi, että Jeesuksen tulo on sitten hyvin lähellä voitto, isän nimi oli voitto, että anna elämäsi Jeesukselle. Ja isä sitten, jotta sitä mokotti Niilolle, niin Niilo lähti ja oven suussa huusi, että tänne jäät voitto navaroimaan, kun Jeesus saapuu. Mutta isä ja äiti tuli uskoa vanhoilla päivillä, että kiitos Herralle, että he saivat muuttaa kirkkauteen sitten. Ja Reinokin, joka muutti sitten Ruotsiin siinä joskus 60-luvulla, niin vieraili meillä kesälomia aikana ja saatiin yhdessä rukoilla, eikä enää ollut sellaista kitkaa helluntailaisten ja kirkollisten välillä. Isä ja äiti meni kyllä vielä kasteellekin. Tässä on, mä luen tämän Niilon näyn, joka on teille tuttu, mutta tässä on hyvin ajankohtaisia ajatuksia. Vuonna 1956 Alajärvellä hän on tämän nähnyt ja tämä on Mauno Saaren kirjasta Saarnaa. Ja Niilo Ylivainio näkyi Alajärvellä vuonna 1956. Nämä tapahtumat selvisivät minulle tavallaan jo vuonna 1956 Alajärvellä, kun seurakunnan rukoushuonetta rakennettiin. Olin sairas jo 36-vuotiaana. Tuli ilmoitus, pääni näkyy, ei ilmestys eikä uni, vaan näky yöllä. Näin suunnilleen hehtaarin kokoisen viljavainion seisoin sen reunassa. Minulla oli halu ruveta sitä leikkaamaan, mutta vainio oli vihreä. Kuva katosi, niin kuin filmi katoaa. Sitten ilmestyi sama vainio taas. Nyt se näytti kypsältä. Mutta kun katsoin sitä, siinä oli ohdakkeita ja juolaa. Taaskin minulla oli tunne, että pitäisi ruveta leikkaamaan. Mutta tämäkin kuva katosi. Sitten tuli kolmas kerta. Pelto oli muuttunut kullankeltaiseksi, sellaiseksi kuin pellon pitää leikkuuaikana olla. Taas kuva katosi ja tuli sitten neljännen kerran. Tuuli nousi idästä, toi synkkiä pilviä, isoja lonkoja. Ne laskeutuivat alaspäin. Minulle tuli tunne, että tulossa on hirmumyrsky. Juuri silloin lähtivät vanhanaikaiset vankkurit liikkeelle. Tuli miehiä, jotka nostivat hirmuisella kiireellä lyhteitä vankkureille. Leikattua viljaa pilvien alla, tuulessa mustien pilvien alla. Siihen se päättyi. Olin hereillä ja tajusin sellaisen päivän tulevan, jona Jumalan viljaa kootaan kiireesti myrskyn alta. Aivan samanlaisin vanhanaikaisin keinoin kuin aikaisemmin, kuin alkuseurakunnan aikana. Se tarkoittaa esimerkiksi sitä, ajattelin, että herätys alkaa myöhään, niin että pelto on ja vilja on jo kasvanut ja ollut. Leikkuuta on mietitty ja kun herätys alkaa, se alkaa nopeasti ihmeen merkein ja tunnusteoin. Sen vuoksi se etenee niin, että kuuroille ei tarvitse huutaa, ei tarvitse temppuilla eikä keksiä konsteja, ei tarvitse kuin antaa mennä vanhanaikaisilla vankkureilla, ei tarvitse kuin vain julistaa evankeliumia Jeesuksesta. Minua siunaa nämä vanhanaikaiset vankkurit. Ei konsteilla, vaan vanhanaikaisilla vankkureilla. Sen tähden Jumalan sana on niin äärettömän arvokasta. Meillä on Jumalan sanaa. Tämä on otsikoitu, että mitä pian tapahtuu. Ja
meillähän tapahtuu hyvää uskovaisille. Me odotamme Jeesusta. Ja niin kuin siellä hebrealaiskirja 9. luvun viimeisessä jakeessa sanotaan, että ja hän on toistamiseen ilmestyvä pelastukseksi niille, jotka Herraa odottavat. Odotetaan Herraa ja se koituu meille pelastukseksi. Ensimmäinen Pietarin kirje, 4. luku, jakeet 17 ja 18, sanoo näin. Sillä aika on tuomion alkaa Jumalan huoneesta. Mutta jos se alkaa ensiksi meistä, niin mikä on niiden loppu, jotka eivät ole Jumalan evankeliumille kuuliaiset? Ja jos vanhurskas vaivoin pelastuu, niin mihinkä joutuukaan jumalaton ja syntinen? Jumalan huoneesta. Raamatussa on 4 tuomiota, jotka minä olen löytänyt. En tiedä, löytääkö joku lisää. Ja siinä on ensimmäinen on juuri tämä, että tämä Jumalan tuomio lähtee Jumalan huoneesta. Mutta se jatkuu, tämä ensimmäinen tuomio, siihen, että kun tempaus tapahtuu, niin toinen korinttolaiskirja 5. luku sanoo, että me kaikki astumme Herran eteen sitten siihen beema-tuomiolle. Eli tämä tuomio ei ole kadotustuomio, mutta siellä tutkitaan meidät hyvät ja pahat teot ja sitten sanotaan, että saadaan palkkaa. Ja hyvä on, kun jotain jäisi, mikä ei palaisi. Eli tämä tuomio lähtee kuitenkin jo täällä ja tämä on aika erikoinen tilanne. Hebrealaiskirjeessä sanotaan, mikä tämä huone on, 3. luku ja 6. Mutta Kristus on uskollinen poikana, hänen huoneensa haltijana ja hänen huoneensa olemme me. Ei tämä on rukoushuone, mutta me olemme se Herran huone. Jos loppuun asti pidämme vahvoina toivon, rohkeuden ja kerskauksen. Eli me olemme huone, tämä on hyvä muistaa. Efesolaiskirjeessä 5. luku ja 25-27. Miehet, rakastakaa vaimojanne niin kuin Kristus rakasti seurakuntaa ja antoi itsensä alttiiksi sen edestä, että hän sen pyhittäisi puhdistaen sen vedellä pesten sanan kautta. Saadakseen asetetuksi eteensä kirkastettuna seurakunnan, jossa ei olisi tahraa eikä ryppyä eikä mitään muuta sellaista, vaan joka olisi pyhä ja nuhteeton. Eli kyllä meidän tulee tämä tie ottaa vakavasti. Jumala haluaa puhdistaa huonettaan ja sana pesee meitä ja valmistaa tällaista seurakuntaa ylösottoon. Eihän meistä kenestäkään täydellisiä tule, ettei tarvitse säikähtää sitä, kun meissä liikkuu monenlaista ajatusta näin, mutta se, että me ollaan rehellisiä Jumalalle. Meidän on myös syytä muistaa se, että mekin saadaan aina anteeksi, kun siellä Johanneksen 1. kirje, 1. luku sanoo, että jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Mutta jos me sanomme, että me ei ole syntiä tehneet, niin me tehdään Herrasta valehtelija, Jumalasta valehtelija. Eli sekin oppi, joka on liikkunut, että me ollaan synnittömiä, se ei pidä paikkaansa. Silloin me tehdään Jumalasta valehtelija, mutta me ollaan armosta pelastettu ja armossa kasvamme. Ja armo kasvattaa meitä hylkäämään sitä, mikä on maailmasta ja mikä vihoittaa ja sotkee tätä meidän tilannetta. Sen tähden Jumalan sana pesee meitä ja annetaan näin tapahtua meidän kohdalla. Tämä aika nyt, mikä on meneillään ja mikä on tulossa, niin se pahenee pahenemistaan, mutta niin kuin tuossa Niilon näyssä, mitä varmasti jokainen toivomme ja rukoilemme, että tämmöinen herätys koskettaa Suomea, niin se tuntuu hyvin ajankohtaiselta nyt, kun ajattelee. Tällaista aikaa ei ole ollut toisen maailmansodan jälkeen Suomen tilanteessa, mitä nyt on, kun katsomme pilviä, idästä päin tulevia pilviä. Meillä oli naapuri, joka oli hyvin poliittisesti suuntautunut vasemmalle ja hän oli herätyskokouksessa ja Niilo oli puhunut tämän näyn, niin hän motkotti saarnaajalle, että minkä takia ne pilvet pitää aina tulla idästä, eikä ne tule lännestä. Eihän me näitä pilviä voi muuttaa, jos Herra näin on sallinut tapahtua. Mutta tämä on todellisuutta tänä päivänä ja jokainen, joka seuraa uutislähetystä, niin huomaa sen, että
Tämä on aika vaarallista aikaa, mitä me elämme. Mutta toisaalta se rohkaisee meitä. Jos tämäkin näky menee juuri näin, niin kuin Niilo sen näki, niin me voidaan rukoilla ja odottaa, että Jumala alkaa käyttämään meitä voimakkaammin ja antaa meille rohkeutta tuolla maailmassa. Se on siitä kiinni, että lähteekö se meistä. Meistähän se pitää lähteä. Meihin pitää tulla jotain ryhtiä ja rohkeutta ja sellaista, että me emme häpeä Jeesusta tuolla pimeän maailman keskellä. Me nähdään, kuinka röyhkeitä on nämä esimerkiksi seta ja kaikki, mitkä tuolta pimeydestä lähtee. Äärettömän röyhkeitä. Ja me olemme monasti aivan hiljaa vaan. Alajärvelläkin oli tullut kovaa lehtijuttua nyt siitä, kun siellä oli kouluun tuotu näitä seta-opetuksia sinne, eikä kotiväille ollut ilmoitettu mitään. Siellä vaan tuotiin yhtäkkiä tällainen. Evankeliumilta menee ovet kiinni ja enää ei saa pitää kunnon hartauksia ollenkaan, mutta tämmöinen tuodaan vaan kotiväin tietämättä pienille lapsille, niin siellä tuli kovaa keskustelua ja hyvä on, että tulee. Ja mun mielestä näissä asioissa meidän ei saisikaan olla hiljaa. Meidän pitää tietää, mitä meidän lapsille syötetään ja olla ajan tasalla näissä. Vihollinen on äärettömän röyhkeä. Toinen tässä oli kans kirje, toinen luku, jakeet 7-10, sanoo, tästä tuomiosta vielä meidän tulee tietää, mitä tämä tuomio on, kun se lähtee kerran Jumalan huoneesta. Sillä laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa. Jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, tässä muuten on hän, eli tämä maskuliinipersona, Paavo Tynni, joka oli yksi näitä Raamatun ison tietosanakirjan asiatarkastajia, niin sanoi, että tämä on maskuliini kreikan kielessä, eli on kysymys persoonasta, joka poistuu, eli se pyhä henki vie seurakunnan kotiin, joka nyt vielä pidättää. Niin silloin ilmestyy tuo laiton jo, jonka Herra Jeesus on surmava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemuksensa ilmestyksellä, tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta, valheen kaikella voimalla ja tunnusteolla ja ihmeillä ja kaikilla vääryyden viettelyksillä niille, jotka joutuvat kadotukseen sen tähden, etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen voidaksensa pelastua. Eli eikö ihmeellinen asia, että tämä tuomio on tällaista, mikä tapahtuu Herran huoneessa, eksytys. He eivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen. Meillä on raamattuja, meillä on lukutaitoja, meillä on kaikki mahdollisuudet tutkia totuutta ja pitää siitä kiinni sen mukaan, mitä meillä on suinkin mahdollista. Ja sitten se jatkuu. Ja sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen. Niin, että he uskovat valheen, että kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Eli me tiedämme nyt Raamatusta, että mikä tämä tuomio on. Tämä on sitä puhdistusta. Se menee näin. Jeesuksessa sanotaan, että hän puhdistaa puimatantereensa. Vanha-aikainen puimatantere puhdistettiin vilja niin, että heitettiin viljaa ilmaan ja tuuli vei ruumenet pois. Vilja tipahti siihen ja viimein se oli puhdasta. Jotain tällaista tapahtuu nyt seurakuntien keskellä, koko Suomen Sionissa ja kaikkialla. Ja tämä on meidän hyvä tiedostaa, että tällainen on menossa. Mä olin ennen uskoontuloa hyvin kiinnostunut erästä asiasta, joka tänä päivänä on nyt tullut niin voimakkaasti tapetille ja mikä on yksi valtava eksytys, joka tulee tapahtumaan konkreettisesti sen jälkeen, kun seurakunta on temmattu pois. Mutta se näkyy jo nyt. Ja mikä se on? Se on se, kun aletaan puhumaan sitä, mitä kongressissa USA:ssa puhutaan tänä päivänä. Entinen tiedusteluupseeri kongressissa hallituksella hallussaan maapallon ulkopuolista biologista materiaalia, eli UFOt. Tämä on kautta aikaa jo ollut jo sellainen. Mäkin olin sellainen UFO-uskovainen ennen. Mä luin Denikkenin kirjoja ja tutkin niitä. Ja oikein tuolla pitkillä taipaleilla, kun ajeltiin, niin vaimollekin sanoi, että kumpa tuota, niin UFO tuli, sä pääsisi ajelemaan. Oli aivan sellainen konkreettinen usko, että tuota, niin nämä on. Ja se Denikkenin UFO-uskonto, niin se valtaa todella paljon. Englannissa oli tehty tutkimus vuonna 2014, niin olikohan mulla se mukana tässä, niin se oli järkyttävää se prosenttimäärä, mitä ihmiset uskovat UFOihin ja kuinka vähän ihmiset uskoo Jumalaan.
Ja tämä vaan lisääntyy, tämä tahti tällä tavalla. Ajatelkaa, kuinka korkeassa portaissa ilmavoimien entinen tiedusteluupseeri David Krush väittää Yhdysvaltojen hallituksella olevan hallussaan maapallon ulkopuolista biologista materiaalia. Pentagon on kuitenkin kiistänyt Krushin väitteet. Nämä ufot on levittänyt sellaista, ja nämä mediot, jotka siellä takana on, nämä on langenneista enkeleistä kysymys tässä. Niin juuri tätä näin, että täältä haetaan sitten pois tämmöiset räyhääjät. Meitähän syytetään uskovaisia, että me ollaan niin kuin ilonpilaajia. Me ei anneta kaikkien mennä taivaaseen. Pitäisi päästä kaikki taivaaseen omilla ehdoilla. Ja me ollaan niin kuin esteenä. Meistä on tehty pahoja. Ja tämmöinen epänormaali on hyvä. Niin kuin Raamattukin sanoi, että laittomuus pääsee valtaan. Niin tällä tasolla liikkuu tänä päivänä nämä keskustelut ja tämä luo pohjaa juuri tälle väitteelle. Kun tempaus tapahtuu, niin tapahtuu varmaan henkivalossa myös suuria asioita. Maailmassa on kolme sellaista, maailman tämän ihmiskunnan aikana ja ennen sitä ollut yksi demonien, langeneiden enkelien henkimaailmassa tapahtunut sodat. Eli minä uskon, että tämä ensimmäinen henkivaltojen sota, jossa langeneet enkelit lähtivät Jumalaa vastaan, niin se on täytynyt tapahtua jo paljon ennen tämän nykyisen luomakunnan luomista, joka on 6000 vuotta. Pian siirrytään 7000 vuotta. Se on tapahtunut kauan ennen, koska Raamatussa ei mainita ollenkaan, milloin luotiin enkelit. Se sanotaan vain kolossalaiskirjassa, että Jeesuksen kautta on syntynyt näkyväiset ja näkymättömät. Eli Jeesuksen kautta on luotu myös Lucifer, kerubit ja kaikki nämä enkelimaailma. Mutta ensimmäisessä Mooseksen kirjassa ei puhuta mitään näistä henkivaltojen luomisesta. Ne on voinut olla vaikka kuinka kauan, me ei tiedä siitä mitään. Mutta siellä oli paratiisissa jo Lucifer käärme viekottelemassa Aadamia ja Eevaa. Ja nyt tämä henkivaltojen taistelu käytiin siellä, Jumala syöksi pois Luciferin, niin kuin me nähdään Raamatusta jostakin kohdista sen, että se syöstiin siitä valta-asemasta pois. Ehkä hän oli tämmöinen korkea ylistävä kerubi, niin kuin jotkut tutkijat sanovat. Yritti kohottaa itsensä Jumalan vertaiseksi ja ehkä vähän ylitsekin. Sitten Raamattu puhuu myös sodasta, mikä tapahtuu nyt sitten seuraavaksi, kun tempaus tapahtuu, niin minä uskon näin, että tähän suureen eksitykseen, joka tulee maailmaan, siihen liittyy juuri nämä langenneet enkelit. Nimittäin ilmestyskirjassa luvussa 12 ja 7 ja 9 ja 12:13 kuvaa sellaista tilannetta, joka voitaisiin kuvitella näin, että ajatelkaa, mitä ihmiset, jotka eivät tunne Raamattua ja eivät usko, että meidät temmattiin kirkkauteen. Heille sanotaan, että uhot ne vei pois täältä häiritsemästä. Ja sen jälkeen tapahtuu todella tämmöinen konkreettinen ilmestyminen, että tämmöisellä tekaistulla, jonkunlaisella ilmestyksellä vihollisen henkivaltoja tulee tänne ja kertoo, että on uutta elämää tuolla maailmankaikkeudessa. Heidän tietomääränsä on miljoonia, miljoonia vuosia edistyneempi kuin teillä täällä. Eli tässä tuodaan tämä evoluutioharha, mitä tänä päivänä syötetään kaikessa. Se tuodaan laajemmassa mittakaavassa. Avaruudessa on miljoonia, miljoonia samanlaisia nerokkaita Jumalan luomuksia. Siellä on toisia jumalia, jotka ovat vielä suurempia kuin teidän jumalat. Jotain tällaista. Tähän viittaa tämä Raamatun kohta, jonka luen ilmestyskirja 12:7-9, jakeet 12:13. Ja syttyi sota taivaassa. Tämä on toinen henkivaltojen sota. Miikkaali ja hänen enkelinsä sotivat lohikäärmettä vastaan, ja lohikäärme ja hänen enkelinsä sotivat, mutta eivät voittaneet, eikä heillä enää ollut sijaa taivaassa. Ja suuri lohikäärme, se vanha käärme, jota perkeleeksi ja saatanaksi kutsutaan, koko maanpiirin villitsijä, heitettiin maan päälle, ja hänen enkelinsä heitettiin hänen kansansa. Sen tähden riemuitkaa taivaat ja te, jotka niissä asutte. Voi maata ja merta! Sillä perkele on astunut alas teidän luoksenne pitäen suurta vihaa, koska hän tietää, että hänellä on vähän aikaa. Ja kun lohikäärme näki olevansa heitetty maan päälle, ajoi hän takaa sitä vaimoa, joka oli poikalapsen synnyttänyt. Meillä on yksi tärkeä tehtävä myös niitä ihmisiä kohtaan, jotka jäävät pois tempauksesta.
Meidän tulisi jakaa ainakin sitä tietoa, tätä tietoa, että Jeesus hakee meidät pian kotiin. Ja täällä tulee valtavia valheita, koska se sanotaan Tessalonikalaiskirjeen toinen luku, että tulee valheen kaikella voimalla, tunnusteoilla ja ihmeillä. Ja kuinka tänä päivänä uppoakaan tämmöiset kaikenlaiset niksit ja temput ihmisiin maailmassa. Evankeliumi ei tahdo mennä perille, mutta nämä temput uppoaa. Ja nyt kun tämä vihollinen tulee tällä tavalla, nämähän on demonihenkiä, langenneita enkeleitä, jotka tuolla ilmestyy. Niin kuin Rauni-Leena Luukkanen piti yhteyttä näihin. Ja kaikki, mitä on tutkittu näin hengellisesti, niin merkit on siitä, niin puhuu Jumalaa vastaan, ne kumoaa Raamattua, ne kuvaa kaikkia sitä, mitä vihollinen haluaa syöttää ihmisten sydämiin, että tämä Jumala on aivan illuusiota. Heillä on tietoa tuolta miljoonien valovuosien päästä ja sitä tuodaan nyt ihmisille ja he ovat niin paljon kehittyneempiä, että evoluutio jatkuu. Se on täällä vaan näin alkeellisessa vaiheessa. Oletteko huomannut muuten, kun luonto-ohjelmia katsoo, niin minua ei tympii oikein, kun aina puhutaan miljoonista, 150 miljoonasta vuodesta, puhutaan valtavista ajoista. Ja niin kuin Reinikainen sanoi, että suurin konna on miljardit vuodet. Se on suurin konna. Niin kuin nämä vuodet mukamas olisi niitä luojia. Vuodet, mitkä aikamäärät, niillä hämätään ihmisiä. Ja nämä on mennyt niin läpi, että jokainen pitää maailman ihminen ihan normaalin. Tämä, mitä me nyt nähdään, on 6000 vuotta täyttämässä. Ja me siirrymme pian 7. vuosituhanteen, ja se on sabatti. Ja tämä on se 1000-vuotinen rauhan valtakunta, joka on alkamassa. Ja meidät temmataan pois ennen kuin alkaa Jaakobin ahdistus, mistä mainitsin siinä. Me ollaan aivan tässä kynnyksellä. Luther laski Raamatusta, niin kuin muitakin on laskenut, hän laski, että Jeesuksen syntymään oli Aadamista 3970 vuotta. Eli 6000 vuotta täyttyisi Lutherin mukaan 2030 ja 7000 vuosi. Me ei voi sanoa tarkkaan, mutta muun muassa Hosean kirjan luku ja juutalaisten traditiot, niin ne viittaa, että lähimailla nämä pitää paikkansa. En uskalla mennä sanomaan mitään tarkkaa vuotta, mutta nyt jos koskaan meidän uskovaisten pitää myös olla valmiina ylösottoon, koska se yllättää meidät. Se yllättää meidät positiivisesti. Me vain lähdemme täältä. Mutta nämä valheet jää. Nämä jää tänne. Ja kuinka paljon ihmiset tietävät, mitä tapahtuu, mitä on tapahtunut. Onneksi on kirjoituksia, löytyy netistäkin, että sinulle, joka jäi tänne. Mäkin kirjoitin jo 90-luvulla, kun se oli, niin kirjoitin, että sinulle, joka jäi tänne. Niin ohjeita niille, mitä pitää toimia. Auttaa juutalaisia. Etsiä heti Raamattu käsiinsä ja alkaa lukemaan Raamattua, koska siitä suuresta ahdistuksesta vielä onneksi pelastuu ihmisiä, vaikka se on hirvittävä aika. Ketä ei kannata suositella tai jää odottamaan sitä. Siellä on antikristuksen hallinta-aika ja se on todella, todella paha. Niin tämä jotenkin on niin voimakkaasti noussut mun mieleen, kun kerronkin yhdessä kokouksessa kerran sen, kun mä pikkupoikana en näistä asioista tiennyt yhtään mitään. Olisiko ollut 10 vuotta vielä. Mä näin ihmeellisen unen. Ja se on niin voimakas se uni ollut, että mä muistan sen vieläkin niin hyvin. Oli ehkä alle 10-vuotias siinä silloin, kun se tapahtui. Meillä on mummulassa oli leipomo, kahvila. Ja se oli siinä aivan lähellä. Ja minä pikkupoikana aina menin sitten yhden maalaistalon läpi sinne leipomon pihalle. Ja norkoilin sitten siinä, että saako lämmintä possua ja mehua. Se oli aina semmoinen aamu hyvä kohta. Ja niin siinä unessa mä jälleen menin sinne tuttuun paikkaan, niin taivaalta laskeutuu semmoinen ihmeellinen alus. Ja siitä aluksesta tuli kaljupäisiä isoja miehiä. Ja niillä oli sellainen kumma kuokka kädessä ja se mies tuli kuokkimaan, sitten yksi tuli kuokkimaan minun sydäntä. Ja mä koin siinä, kuinka se kuokka upposi minun tähän näin ja minä lähdin juoksemaan lujaa kotiin sitten siitä. Mä en tiedä sitten, miten paljon se sai sitä, mutta niin se tunsin, kun se mun sydäntä alkoi kajomaan. Ja mä juoksin kotiin ja sitten siinä olin kodin portailla niin, niin sitten minä heräsin siihen. Ja mä oon miettinyt sitten, että oliko tämä juuri sitä, kun vihollinen yritti minua niin voimakkaasti siihen Denikkeni uskoon saada ja tutkin niin
kovasti näitä uhoja ja oli aivan vakuuttunut, että näinhän se on tapahtunut, että tämä kaikki elämä on tuotu vaan tuolta ulkoavaruudesta tänne ja sitten kaikki nämä pyramidit ja mitä kaikkea sinne syötetään. Ja näissä on yllättävän paljon, kuulkaa, ihmisiä kiinni tässä uhouskossa, meidänkin maassamme. Eli tämä on yksi sellainen suuri valhe, joka on meneillään näin voimakkaasti, että siinä jopa Amerikassa huipputekijät keskustelevat näistä. Ja Obama muun muassa on myös sanonut, että siellä on jotain sellaista, mitä salataan, että niitä ei ole paljastettu. Nämähän lisää vaan näitä salaliittoteorioita ja antaa innostusta kaikkeen tämmöiseen. Tämä aika on, niin kuin tuossa mainitsin, niin kuin Noan aika. Elämme semmoista aikaa, jossa vauhti on kova ja vauhti kiihtyy. Bibliassa sanotaan muuten luvussa 21 ja 34 ja 36 tästä tapahtumasta, kun me lähdemme näin. Minä sanon teille, sinä yönä ovat kaksi yhdellä vuoteella, yksi otetaan ylös ja toinen jätetään. Kaksi ynnä jauhavat, yksi otetaan ylös ja toinen jätetään. Kaksi ovat kedolla, yksi otetaan ylös ja toinen jätetään. Eli tämä on se ihana tapahtuma, joka meitä kohtaa. Kun roomalaiskirje puhuu tässä 8. luvussa, jakista 18-23 tästä synnytyksajasta, niin Pyhä Henki on ottanut tämmöiset sanat Paavalin käyttöön. Sillä minä päätän, että tämän nykyisen ajan kärsimykset eivät ole verrattavat siihen kirkkauteen, joka on ilmestyvä meihin. Sillä luomakunnan harras ikävöitseminen odottaa Jumalan lasten ilmestymistä, sillä luomakunta on alistettu katoavaisuuden alle, ei omasta tahdostaan, vaan alistajan, kuitenkin toivon varaan. Koska itse luomakuntakin on tuleva vapautetuksi turmeluksen orjuudesta Jumalan lasten kirkkauden vapauteen. Sillä me tiedämme, että koko luomakunta yhdessä huokaa ja on synnytys tuskissa hamaan tähän asti, eikä ainoastaan se, vaan myös me, joilla on hengen esikoislahja, mekin huokaamme sisimmässämme odottaen lapseksi ottamista meidän ruumiimme lunastusta. Tämä on hyvä kuva Raamatussa, kun Jumalan Pyhä Henki on ottanut tämän synnytyksen tähän esikuvaksi, koska se on meidän hyvä seurata, kun me tiedetään, miten luonnollinen synnytys tapahtuu. Alkaa olla synnytystuskia, ne tihenee ja kovenee ja kovenee ja viime tapahtuu sitten syntymä. Ja mikä tämä syntyminen sitten on Raamatussa? Se ei ole seurakunnan syntyminen, niin kuin joskus on kuullut, että seurakunta synnytetään. Me ollaan synnytty uudesti ylhäältä, ei meissä ole mitään syntymistä. Vaan se on seurakunnan ylösoton jälkeen tapahtua juutalaisen kansan uudesti syntyminen. Israelin kansa ottaa vastaan Messiaansa. Ja sen tähden tämä polte, jota tässä Pyhä Henki ottaa esiin, mitä seurakuntakin kokee, niin tämä on vielä lievää verrattuna siihen, sitten kun me lähdemme. Sitten alkaa todella kovat poltteet. Ja ei ole ollenkaan sattumaa nyt, että meidän naapuri karhu on liikkeellä. Monet varmaan seuraa vähän pelollakin ja ei se nyt ole ihmekään. Siellä on todella, todella vakavia puheita. Raamattu puhuu karhusta. Ja tämä liittyy myös sitten tähän synnytystuskiin, koska Israel tulee kokemaan nämä voimakkaimmat synnytyspoltteet. Jesaja 26, jakeet 17 ja 21 puhuu tästä synnytyksestä näin. Niin kuin raskas vaimo, joka on synnyttämäisillään, vääntelehtii ja huutaa kivuissansa, niin me olimme sinun edessäsi, Herra. Me olimme raskaina, vääntelehdimme, mutta oli niin kuin olisimme synnyttäneet tuulta, emme saaneet aikaan pelastusta maalle, maanpiirin asukkaat eivät ilmoille päässeet. Mutta sinun kuolleesi virkoavat eloon, minun ruumiini nousevat ylös. Herätkää ja riemuitkaa te, jotka tomussa lepäätte. Sillä sinun kasteesi on valkeuksien kaste ja maa tuo vainajat ilmoille. Mene kansani kammioihisi ja sulje ovet jälkeesi, lymyä hetkinen, kunnes viha on ohitse mennyt. Sillä katso, Herra lähtee asuinsijastaan kostamaan maan asukkaille heidän pahat tekonsa ja maa paljastaa verivelkansa, eikä surmattujansa enää peitä. Syvän alla on tässä
Vanhan testamentin käännösvirheissä hyvin mielenkiintoisia oikaisuja. Ja mäpäs luen tästä tämän kohdan, mikä liittyy sitten myös näihin langenneisiin enkeleihin ja liittyy tähän Raamatun kohtaan. Nimittäin tässä aikaisemmin Jesaja 26:14 meidän Raamattu on kirjoitettu näin: kuolleet eivät virkoa eloon, vainajat eivät nouse, niin sinä olet heille kostanut, tuhonnut heidät ja hävittänyt kaiken heidän muistonsa. Sitten Syvänty kirjoittaa näin. Saman luvun jakessa 19 sanotaan selvästi, että kuolleet virkoavat eloon. Eli tässä oli niin kuin aivan päinvastainen nyt tämä väite. Kuolleet virkoavat eloon. Puhuuko Raamattu itseänsä vastaan? Ei varmastikaan. Toisen näistä jakeista täytyy olla väärin, ja se on juuri jae 14. Siinä on käytetty hebrealaista sanaa refaim, joka tarkoittaa jättiläistä. Joosua 13:12 mainitaan, että Baasanin kuningas Oog oli viimeisiä refalaisia. Näiden jättiläisten alkuperä on selitetty 1. Mooseksen kirja 6. luku ja 2. Huomasivat Jumalan pojat ihmisten tyttäret ihaniksi ja ottivat vaimoikseen kaikki, jotka parhaiksi katsovat. Näin syntyivät nuo jättiläiset, jotka pitivät hallussaan Israelin kansalle luvattua maata. Paholaisen tarkoitus oli myös turmella koko ihmisrotu niin, ettei enää olisi ollut mahdollista Messiaan syntyä ihmiseksi puhtaan vaimon siemenestä. Vakojat kertoivat palatessaan luvatusta maasta, että siellä asuu jättiläisiä, ja me olimme mielestämme kuin heinäsirkkoja heidän rinnallaan. Mutta Jumala oli luvannut tämän maan Abrahamin siemenelle, eikä tuolle saastaiselle epäpuhtaalle rodulle, jonka Jumala määräsi hävitettäväksi. Keitä olivat nuo Jumalan pojat? Raamatun tutkijan kesken on siitä paljon väitelty. Parhaat ja syvällisimmät Raamatun tutkijat ovat sitä mieltä, että kysymyksessä olivat langenneet enkelit. Siihen viittaa myös heistä ensi kerran käytetty nimi hebreaksi Nefelim, joka on maskuliinimuoto sanasta langenneet. Designated Reference Bible sivu 62 antaa siitä laajan ja vakuuttavan selityksen. Jumalan pojat on mainittu vain 4 kertaa Raamatussa. Job 1:6 kerrotaan, mutta kun eräänä päivänä Jumalan pojat tulivat ja asettuivat Herran eteen, tuli myöskin saatana heidän joukossaan. Job 38:7. Mainitaan myös Jumalan pojat viimeisen kerran, se esiintyy Danielin kirjan 3. luvussa ja 25. Siinä kerrotaan, kuinka kuningas näki tulisessa pätsissä 4. miehen, joka oli näöltään kuin Jumalan poika. Tästä käy selvästi esille, että Jumalan pojat ovat enkeliolentoja, jotka eivät ole syntyneet kuten ihmiset, vaan jotka Jumala itse oli luonut. Mutta kuten muistamme, osa enkeleistä lankesi seuraamaan Luciferia, saatanaa. Suurin osa näistä langenneista enkelistä on vielä vapaana jatkaen taistelua Jumalaa vastaan. Mutta yksi osa syöstiin jo pimeyden kuiluihin tuomiota varten säilytettäväksi. 2. Pietarin kirje, 2. luku ja 4. Samasta asiasta puhuu Juuda, versi 6. Ne enkelit, jotka eivät säilyttäneet valta-asemaansa, vaan jättivät oman asumuksensa, pani pimeyteen iankaikkisissa kahleissa säilytettäviksi suuren päivän tuomioon. Nämä Raamatun kohdat viittaavat aivan selvästi näiden jättiläisten isiin, Jumalan poikiin. Oikea käännös Jesaja 26:14 kuuluu: jättiläiset eivät virkoa eloon, heidän kuolleensa eivät nouse. Niin sinä olet heille kostanut, tuhonnut heidät ja hävittänyt kaiken heidän muistonsa. Jättiläisiä ei enää ole. Herra on hävittänyt heidät maan päältä. Mutta Jumalan luomalle Aadamin suvulle kuuluu lunastus ja ylösnousemus Jeesuksen Kristuksen kautta. Siihen viittaa Jesaja 26:19, joka on muuten oikein, mutta jakeen lopusta on jätetty pois yksi tärkeä lause, joka ei ole myöskään englantilaisessa Jaakon käännöksessä, vaikka se muuten onkin tarkka. Tuo poisjätetty lause on selvästi hebrealaisessa alkutekstissä ja kuuluu: ja jättiläisten maan päällä sinä valloitat. Tätä lausetta ei ole käännetty moneenkaan Raamattuun, koska kääntäjät eivät ole ymmärtäneet, mitä Raamattu kertoo näistä jättiläisistä. Jumalan sana
olisi aina käännettävä tarkasti Lamsan Raamatussa, jae on täydellisenä. Eli nämä Nefilim langeneet enkelit saa näitä valtavia valheita ja näitä kaikkia sitten aikaan. Jumala ei kutsuaan kadu. Se on armoa juutalaisille ja se on myös meillekin, koska Isä on meidät pojalle antanut. Hän ei tahdo, että yksikään meistä hukkuu. Mutta tämä taisteluaika, jota me nyt käydään, niin se on kyllä kiivasta ja siinä mielessä vakavaakin aikaa. Me ollaan samanlaisessa ajassa, kun Daniel oli siellä Babyloniassa ja 7. luvussa, kun Danielista sitten mainitaan, että hän tutki kirjoituksia. Nyt monet tänä aikana myös tutkii kirjoituksia. Ja Daniel huomasi siellä kirjoituksista sen, että nyt on se vapautuksen aika tullut. Hän luki Jeremiaa lukua 25. Ja siinä, kun hän luki, niin se on täytynyt tapahtua sitten joskus 516, oli se 70 vuotta täyttynyt, niin se oli jossain siellä mailla ennen Kristusta. Niin hän näki kirjoituksesta, että nyt oli tullut se aika, että juutalaiset pitää päästä takaisin omaan maahansa. Kun hän alkoi sitten rukoilla Jumalaa ja muistuttaa Jumalaa tästä ajasta, niin silloin hänelle ilmestyi enkeli ja hän sai sanomia ja aivan meidän lopun aikaan asti. Nyt myös monet, jotka tutkii profetaalisia kirjoja, on huomannut sen, että ajatellaan, että me ollaan nyt tultu myös siihen aikaan, mistä Hosean kirjan 6. luvussa puhutaan. Siellä puhutaan 2 päivästä. Puhutaan tästä ajasta, että 3. päivänä Israelin kansa virvoitetaan. Ja milloin tämä on tapahtunut? Sekin sanotaan Raamatussa. Hosea 5. luku jäi 15. Siinä sanotaan, että Jeesus puhuu Kristuksen hengessä Hosean kautta. Minä menen takaisin paikoilleni, kunnes he ovat syystänsä kärsineet. Ketkä? Juutalaiset. Biblioista tämäkin näkyy paremmin, kun Biblio on hyvä käännös. Eli milloin Jeesus nousi sitten öljymältä Isän luokse taivaaseen? No juutalaisten kirjojen mukaan se on tapahtunut vuonna 30 jälkeen Kristuksen, Talmudin mukaan. Jotkut Raamatun tutkijat sanovat, että se on tapahtunut vuonna 33. No sillä ei niin merkitystä. Mutta se, mikä siinä on erittäin merkittävää, mistä me huomataan myös, että me ollaan tultu erääseen tärkeään aikaan, on se, kun 6. luvussa sanotaan juutalaisista, 2 päivän kuluttua Herra virvoittaa tämän kansan. 1 päivä on 1000 vuotta ja 1000 vuotta 1 päivä. Onko Israelin kansaa nyt olemassa? On. Onko se omassa maassaan, niin kuin Raamattu sanoo? On. Onko Israelissa ollut herätystä? On. Me oltiin 82 ja 3 Israelissa messianisten kanssa kasettityössä siellä. Siellä oli hyvin vähän uskovaisia. Syväntö teki uskollisesti raamattotyötä siellä. Tänä päivänä siellä on yli 200 seurakuntaa. Ja kun me nähdään Raamatusta se, että kun pakanoiden täysiluku on sisälle tullut, niin silloin vasta se koko jäännös pelastuu. Ja 2 päivästä puhutaan. 1 päivä on 1000 vuotta ja 1000 vuotta 1 päivä. Ei näitä kannata hylätä näitä kohtia eikä keksiä mitään vertauksia, koska me konkreettisesti näemme näitä. Ja koska Raamattu on laitettu nämä ajat, sen tähden meidän kannattaa rohkeasti kertoa, että Jeesuksen tulemus on lähellä, todella lähellä. Ja se on meille suuren ilon päivä. Kyllä ainakin monet uskovat iloitsevat siitä, että tämän ahdistuksen ja tämmöisen keskellä niin saadaan pian muuttaa kirkkauteen. Me voimme vain arvailla ja kuvitella sitä, että mitä se kaikkia merkitsee. Tämä alennustilamme ruumis muuttuu ylösnousuusruumiiksi. Ja sitten me saamme kirkastetun ruumiin, kun me astumme Isä eteen. Valopuku. Yksi veli kysyi kerran, että mikä se vaate on. Niin jotkut tutkijat, ja mäkin olen sitä mieltä, että se on valopuku. Toinen tähti loistaa kirkkaammin kuin toinen. Se on vain kirkkausasteita, mutta kaikilla meillä on kerran valopuku. Se ei kulu eikä tarvitse vaihtaa. Tällainen on meidän tulevaisuutemme Jeesuksen Kristuksen kanssa. Vanhan liiton aikana profeetat tutki tätä. 1. Pietarin kirja, 1. luku, jakeet 10-12 sanoi näin. Sitä pelastusta ovat etsineet ja tutkineet profeetat, jotka ovat ennustaneet teidän osaksenne tulevasta armosta.
ovat tutkineet, mihin tai millaiseen aikaan heissä oleva Kristuksen henki viittasi edeltäpäin todistaessaan Kristusta kohtaavista kärsimyksistä ja niiden jälkeen tulevasta kunniasta. Ja heille, koska he eivät palvelleet itseänsä vaan teitä, ilmoitettiin se, mikä nyt on teille julistettu niiden kautta, jotka taivaasta lähetetyssä pyhässä hengessä ovat teille evankeliumia julistaneet, ja siihen enkelitkin halajavat katsahtaa. Näin profeetat jo siellä vanhan liiton aikana kaipasivat ja janosivat sitä, mistä me saadaan nyt nauttia ja tietää paljon paljon enempi, kun nämä ovat avautuneet. Käydään rukoilemaan ja kiitetään Herraa siitä, että me ollaan armoajassa ja viedään Herralle viestejä siitä, mitä me tarvitsemme. Minä ainakin tarvitsen lisää rohkeutta ja viisautta tuolla pimeässä maailmassa, että uskaltaisi kertoa näistä asioista niille ihmisille, jotka voivat olla hyvinkin vastahakoisia ja väittää vastaan, mutta sana kuitenkaan ei tyhjänä palaa. Se joko paaduttaa tai muuttaa, suuttuu tai muuttuu. Se on sanalla, on suuri voima. Onko rukousaiheet, jossa, ja vielä voidaan sitten ihan alttarihetkiäkin varmasti pitää, niin voit sanoa, että antaa merkin, niin kannetaan vielä tässä. Joo, Herra näkee käsiä ja Herra tietää ja pidetään sitä rukousta, että ainakin esille, että perhekunta pelastuu ja meidän rakkaat on kaikki mukana, kun täältä lähdetään, että yksikään meidän rakkaista ei jäisi tänne viha-aikaan. Israelia on hyvä muistaa. Joka sitä kansaa siunaa, niin sitä Herra siunaa. Joka sen kirouaa, niin se Herra kirouaa. Ja Suomi tarvitsee nyt myös rukousta. Isä, me kiitämme siitä, että vielä ollaan armoajassa. Profetiat osoittaa sen, että meillä ei paljon aikaa täällä jäljellä. Ja Herra, seurakunnat nukkuu. Ole armollinen Israelin Jumala, että tämä herääminen tapahtuisi ajoissa. Ja kyllä me toivomme, että tämä ylivainion niillä näky olisi Suomen kohdalla totta. Ja Herra, me rukoilemme myös sitä, että varjele meidän maamme rajat. Anna Herra, että saisimme viettää rauhallista aikaa tulemuksesi saakka. Sä oot kehoittanut siellä Timoteuskirjan kautta, että rukoilla kaikkien ihmisten puolesta ja esivallan puolesta, että saisimme viettää rauhallista aikaa. Ja Herra, anna nyt viisautta ja nöyrää arkaa mieltä meidän johtajille niin, että ei tarvitsisi nähdä, Herra, tuota, mitä Ukraina kokee tänä päivänä, Herra. Me siunaamme Ukrainaa ja rukoilemme, että siellä evankeliumin sanoma olisi voimallista. Anna jokainen sotilas kuulla edes kerran sanoma Jeesuksesta, Kristuksesta. Kiitos, taivallinen Isä, Herra. Siellä kuolee paljon nuoria miehiä, Herra, ja me pyydämme, että he tietäisivät, että Jeesus on kuollut heidänkin syntiensä tähden, Herra. Kiitos, taivallinen Isä, että siunat meidän perheet ja perhekunnat. Vedä pelastukseen niitä, jotka vielä ei ole uskossa. Anna Israelin Jumalasi armo, että me ollaan perhekuntina arvollisia pakenemaan sitä, mikä tuleva on, ja seisomaan ihmisen pojan edessä. Kiitos, taivallinen Isä, että poistat peitevaatteen juutalaisten sydämeltä. Anna heille kirkastua evankeliumin sanomaja, että Jeesus on heidän Messiaansa. Anna suuri joukko olla juutalaisia mukana jo ylösotossa. Ja kiitos, Herra, että tämä kansan jäännös pelastuu, mutta Herra, me murehdimme sitä Jaakobin ahdistusta. Se on vaikea aika Israelille ja kaikille. Siunaa tätä seurakuntaa, siunaa vanhemmistoa, työntekijää. Ja anna, Herra, tämä seurakunta olla väkevänä valona suolana tällä paikkakunnalla. Kiitos, Herra, että sinä kuulet jokaisen kädennoston taakse kätkeytyvän rukouksen. Ja kiitos, Herra, että sinä haluat auttaa meitä, haluat johdattaa meitä. Kiitos, Herra Jeesus. Anna myös terveyttä, Herra. Kiitos, että sinä voit tämmöisissä raamattutunneillakin ja näissä niin koskettaa ja parantaa meitä, koska Herra, sinä sanot, että sinä vahvistat sanasi sitä seuraavien merkkien kautta. Ja Herra, me pyydämmekin, että anna sanaa, jonka sinä voisit vahvistaa, Herra. Kiitos, taivaallinen Isä. Anna armolahjat toimia voimallisesti vielä, Herra, tällä paikkakunnalla, niin kuin Järviseudulla. Ja anna, Herra, että ihmiset ainakin kiinnostuksesta jo tulevat kuuntelemaan evankeliumin sanomaa. Ja siunaamaan Jeesuksen nimessä. Aamen, aamen.